Lävitse. Sen jälkeen jälleen paunautto rinteeseen. Siinä on kuitenkin laitettu kun harakiri-stongat, niin ne on motonet ja Kiina-stongat, niin ne menee poikki kun vääntää ja retkauttaa kunnolla taaksepäin. Ja sieltä se täytyy suora hyppy ensin. No hittääkö siipa veteen? Helppo pystyssä, nyt hyväleensä kannustusta. Johti se Noniin, kohta saat joukosta kuva. Ja sieltä Pia